Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FC Barcelona Career Mode-videon pariin. Tänään meillä on jakso, onko se nyt sitten 22, eli 22. jakso, kyllä vaan. Ja aika kauan meillä on tätä jaksettu tahkoa. Jos edelleen tykkäätte, niin kannattaa pistää kanava tilaukseen. Siitä mä näen, että haluatte, että mä jatkan tätä Career Modea. Aika moni sitä kyllä joka videossa edelleen kyselee, että koska kareeria. No vastaus on tämä, nyt tulee sitä kareeria. Pistetään kakkulat naamalle ja täällä me ollaan itse kareerin parissa. Eli niin kuin näemme, meillä on keskiviikkona 10. päivä helmikuuta vuosimallia 2021 tulossa cup-ottelu, Espanjan cup-ottelu Real Madridia vastaan. Nämä on semifinaalit eli välieräottelu. Se on tietysti erittäin mielenkiintoista. Mennään tuosta päiviä eteenpäin ja sieltä me päästäänkin tuohon cup-otteluun. Officeen tullut ilmeisesti Paraguayn johdolta jonkinnäköistä viestiä. En halua Paraguayn valmentajaksi. Olen siitä erittäin pahoillani. Käydään pressikonferenssissa ja sen jälkeen käydään pistämässä meidän skuadi matsia varten kuntoon. Eli siis, voitammeko tänään Real Madridia vastaan? Me dominoimme. Se on selvä juttu. Mä uskon, että pelaajat tulee pelaamaan jälleen hyvin, koska ne on pelannut tosi hyvin tässä viime aikoina. Mä en näe mitään syytä, miksi taso laskisi. Pystyykö tiimimme jatkamaan tätä hyvää? Tai tavallaan, on ollut hyviä esityksiä viime peleissä, niin pystymmekö tavallaan pitämään ne esitykset yhä hyvinä? Ja mä vastaan, että me voimme tehdä jopa paremmin, tai voimme pelata jopa paremmin. Näin saadaan skuadin mieliala aivan huipulleen, ja tuolta skuadissa käydään. Ja Realia vastaan matsi, se tarkoittaa sitä, että aika lailla parhaat pelaajat meidän sinne täytyy laittaa. Eli Mbappe tohon. Mitäs muita vaihtoja? Meillä on Ehkä meidän tarvii nyt laittaa myöskin Ferland Mendy sinne vasemman pakin paikalle. Noin, nyt me lähdetään aika beast-jengillä Real Madridia vastaan. Meillä on siellä liian monta yli 90 rating pelaajaa. Siis tää on aivan laiton tää mun skuadi. Painetaan tosta X:ää, katsotaan miten menee. Vieraissa ottelu, 2-1 voitettiin. Kattokaa, meidän vanha tuttu Real Madridin Pogba teki maalin meitä vastaan. Pogba siis siirtyi viime jaksossa meiltä Real Madridiin ja me puolestaan nostettiin De Bruyne. Eihän tässä ole sinänsä mitään järkeä, De Bruyne on pari vuotta Pogbaa vanhempi, mutta me saatiin Pogbasta joku 150 miljoonaa, De Bruyne ostettiin about 80 miljoonalla, joten mä näin, että se oli ihan hyvä siirto. De Jong ja Messi teki meidän maalit, se on hyvä juttu. Päästäänkö tästä jatkoon vai onko tässä vielä toinen osaottelu? En ole ihan varma. Real Madridilla on myöskin Coutinho, joka on meidän entinen pelaaja. No puolestaan meidän Real Madridin pelaajat on muun muassa Valverde, Ferland Mendy, onks meillä tässä vielä muita? Ei ainakaan heti tuu mieleen. Muutama ryöstö mekin ollaan tehty, että se on siinä mielessä aivan oikeutettu, että Realillakin on pari meidän pelaajaa. Edelleen Paraguayta, mutta ei, mä en halua valmentaa Paraguayta. Hei, se on La Liga-matsi kotona Zaragozaa vastaan. Pitäisikö nyt vähän leputella taas pelaajia, että mä pistäisin nyt taas Martialin kärkeen. Valverde pääsee tuohon De Bruynen tilalle. Donnarumma voisi päästä nyt ekaa kertaa oikein kunnolla kehiin. Mä päästän myös Jadon Sancho. Rolle pääsee tonne. Sancho pääsee tohon. Ja täältä Hakimi sekä Alphonso Davies pääsee myöskin tosi toimii niin sanotusti tosta noin. Ei vaihdeta nyt noita toppareita. Päästetään Upamecano ja Lucas Hernandez taas johonkin matsiin kentälle. En tiedä vielä mihin, mutta simuloidaan matsi. Me ollaan La Ligassa ykkösenä. Tämän pitäisi olla ihan perusmatsi. Tässä ei pitäisi olla mitään sen kummempia. 4-0 voitto. Hakimi maali, De Ligt maali tai De Ligt, De Jong maali, Messi maali. Loistavaa. Messi tullut vaihdosta kentälle ja iskenyt maalin. Ihan perusmessiä. Perusmessiä. Ja sieltä tulossa Mestarien liigamatsi RB Leipzigia vastaan. Eli tää on tosiaan neljännes välierät. Ja tässä matsissa meidän todellakin täytyy taas pistää kaikki parhaimmat pelaajat kehiin. Sieltä niin pelaajien kehityksessä tapahtuuko Martial kohti 89.
Okei, se on nice, voisiko näin sanoa. Mennään päiviä eteenpäin ja päästään tohon itse matsiin. Alexander Arnoldilta viestiä, että on ollut hyvässä formissa. Ja mä harkitsen sen peluttamista, vaikka mä tasan tarkkaan tiedän, että mä tulen hänet sinne oikean laitapakin paikalle laittamaan avaukseen. Mbappé on hyvässä formissa, nähdäänkö hänet tänään? No, kierrätys on poikaa, joten totta kai me se nähdään. Miltä tuntuu tavallaan tällä hetkellä? No me arvostetaan vastustajaamme jälleen täältä hyviä esityksiä viime aikoina. Pyykö tiimi tavallaan pitämään saman tason ja me pystymme pelaamaan jopa paremmin. That's it. Siinä oli meidän pressikonferenssi. Sitten käydään muokkaamassa meidän skuadi. Okei, Martial noussut 89. Okei, hyvä. Hyvä. Neymar vähän nyrpeenä. Joten laitetaan se nyt kentälle. Leo Messi on vähän väsynyt, mutta totta kai me nyt se kentälle silti laitetaan. Mä leputan nyt Kai Havertzia ja päästään De Bruynen kentälle. Ter Stegen pääsee kentälle. Matthias De Ligt pääsee nyt vaihtopenkille, koska Lucas Hernandez tulee sinne. Alphonso Davies pääsee tänne ja Alexander Arnold tohon. No niin, sekin on meidän skuadi. Ensimmäistä mestariliiga pudotuspeliä varten. Et käytännössä kaikki parhaathan siellä nyt tällä hetkellä on. Painetaan X:ää. Nyt. Miten tässä käy? 3-1 vieraissa voitto. Loistavaa. Näköjään Lacazette on siirtynyt RB Leipzigiin. Okei. De Jong, Valverde, Mbappe. Ja kehiin tuli De Ligt, Ronaldo ja Fati. Loistavaa. Koska me voittiin nyt vieraissa, tää toinenkin osaottelu on kyllä niinku aika selvä. Rolle haluaa pelata enemmän. Okei. Sulla on edelleen paikkasi tässä squadissa. Ja loistava performanssi, eli esitys tuolta Trent Alexander-Arnoldilta. Siellä tulossa seuraava matsi. Se on ilmeisesti, onko se sitten La Ligaa kenties. Meidän manager rating on noussut 88. Se on Real Betisiä vastaan. Käydään tuolla pistämässä taas. Mä voisin päästä nyt Ansu Fatin kehiin ja Kai Havertz pääsee nyt De Bruynen tilalle ja nyt mä päästän Matthias De Ligtin kehiin ja nyt pääsee taas pitkästä aikaa meiltä Upamecano kentälle. Alphonso Davies pääsee kentälle noin ja pitäisikö myös Jadon Sancho nyt sit peluttaa noin. Ettei se suutu ja lähde seurasta, koska Sancho on sellainen lupaus, että sitä ei kannata ihan ehdoin tahdoin päästää käsistään. Ei pelata. Tosta. Meni vähän huti tästä näistä näppäimistä. Tosta noin. Barcelona vastaan Real Betis. Miten käy? Voitto on taattu. 3-0. De Jong tehnyt maalin. De Jong herranjestas tekee joka peli nyt maalin. Mikä sillä? Aivan huikee keskikenttä. Keskikentän pohja ja joka peli. Maali. Myöskin Jadon Sancho tehnyt 2 maalia, mikä on loistavaa. Officeen tullut viesti. Kylian Mbappé on tyytyväinen siitä peliajasta, mitä hän saa. Ja mä oon ylpeä hänestä ehdottomasti. Se nyt on sanomattakin selvää. Käydään pelaajien kehityksessä noin. Ja toivoin, että Alphonso Davies kehittyisi. No sieltähän se kehittyi melkein 81. Ja Kai Havertz nousi 89 ratingiin. Miettikää, se on nuori äijä ja sekin nousee tässä jossain vaiheessa vielä 90 ratingiin. Meillä tulee aivan hullu skuadi jossain vaiheessa vielä. Aivan käsittämättömän hullu. Sieltä tulee seuraava La Liga-matsi. Tää peli on tyyliin vaan matsia toisen perään. Se on Real Valladolidia vastaan. Joten nyt Martial pääsee sinne kehiin. Mä päästän nyt myös Neymarin kehiin. Messi pääsee nyt myöskin kehiin. Yllätys. De Bruyne pääsee nyt Valverden tilalle. Ja nyt mä päästän... Annetaan nyt vielä ton Laporten hetken siellä lepuutella itseään. Mä päästän Alphonso Daviesin nyt vaihtopenkille. Mendy tilalle ja Hakimi. Täältä pääsee nyt Trent Alexander-Arnoldin tilalle ja tollasella skuodella lähdetään meidän seuraavaan matsiin, joka on siis Real Valladolidia vastaan, jos se on suunnin piirtein se, miten se kuuluu lausua. En ihan satavarmaksi mene sanomaan. Vieras matsi, voitto on taattu, kyllä. Hakimi maali, Havertz maali, Messi maali.
HHM. Ei ole maksettu mainos HHM:n kanssa, valitettavasti. Kyllä, loistavaa, loistavaa. On mennyt kyllä nämä pelit taas niinku aivan loistavasti. Siellä on nyt toi semifinaalien toinen osaottelu Real Madridia vastaan. Eli jos me tää voitetaan, me päästään. Käydäänpä eka pressikonferenssissa muuten ja sit katsotaan, että mitä kiperiä kysymyksiä siellä kysellään. Ja sen jälkeen mennään itse maaliin. Nähdäänkö Trent Alexander-Arnold tässä pelissä? No, kierrätys on poikaa, joten toisin sanoen kyllä. Me olemme käytännössä jo niin kuin menneet läpi tästä, tai me olemme käytännössä jo jatkossa. Ootko sitä mieltä, että Real Madrid on luottavainen? Keskitytään nyt vähemmän siihen vastustajan, keskitytään tähän omaan peliin, koska vaan sen avulla me voimme Real Madridin päihittää. Me siis voittiinko me 2-1 se vierasottelu? Taisi olla. Kylian Mbappé pääsee nyt kehiin. Me päästään myös Donnarumman nyt, kun se on cup-ottelu. Ter Stegen noussut 92, aivan huikeata. Rolle, vanha Real Madridin pelaaja, pääsee nyt kentälle, koska miksei? Herranjestas, totta kai me sitä nyt pelutetaan. Ja myöskin Valverde, vanha Real Madridin pelaaja. Nyt on pakko päästää kehiin. Nyt päästetään näitä. Alphonso Davies noussut 81, sen kunniaksi se pääsee kehiin. Ja nyt myöskin Trent Alexander-Arnold pääsee kehiin. Ja mä päästän nyt myös Laporten tositoimiin Lucas Hernandezin tilalle. Et nyt mennään taas tommosella 10/10 squadilla niin sanotusti ja katsotaan, miten meidän matsi menee. Kello on muuten tällä hetkellä 10/10, samaan aikaan kun mä sanoin 10/10 squadi. Onko sattumaa? En tiedä. 3-0 voittiin, Kevin De Bruyne tehnyt maalin ja Kylian Mbappé tehnyt 2 maalia. Vaihtoon meillä on lähtenyt Valverde ja Messi ja kentälle Ansu, Fati ja Jadon Sancho. Huikeata. Käydään pelaajan kehityksessä tosta. Katsotaan, nouseeko Ansu Fati 82. Ei tapahtunut kenelläkään suurta nousua. Mbappé on aikas lähellä nousta 93 ratingiksi. Officeen tullut pari viestiä. Okei, tossa on jotain uudelleen aikataulutettuja matsia. Sieltä tulee 80 000 puntaa rahaa tosta. Okei, meidän rating nousi 89, loistavaa. Englannin maajoukkojen valmentajaksi. Mä otan pestin vasta vastaan, kun tulee, tai jos tulee Suomelta tarjous, niin sit mä otan pestin vasta. Okei, nyt pääsee Martial kehiin, mä päästän myös, ei, nyt pääsee Neymar tonne ja myös Jadon Sancho pääsee kehiin. Havertz pääsee De Bruynen tilalle ja pistetään taas meidän NS-kierrätyspuolustajat kehiin, eli Matthias De Ligt tulee vaihtopenkille ja Lucas Hernandez pääsee ja myöskin Hakimi pääsee nyt kehiin. Noin. Tällaisella kentällistöllä me lähdetään seuraavaan La Liga-otteluun, joka on siis Deportivoa vastaan. Me ollaan aika paljon tässä jaksossa päästy tavallaan päivissä eteenpäin. Nyt me ollaan jo 6. maaliskuuta. Ja vieraissa Deportivo voitettiin 2-0 Kai Havertzin ja Neymarin maaleilla. Tähän on hyvä. Ei siis missään nimessä lopettaa vielä tämän jakso, mutta sieltä tulee RB Leipzigia vastaan toinen osaottelu, mikä näyttää kyllä tällä hetkellä aika selvältä meille. Ansu Fati nousee 82. Kyllä! Loistavaa. Siinä on meidän tulevaisuus. Siinä on meidän tulevaisuus. Mitä se nyt olisi? Ehkä 18, 19 tässä niin kuin tavallaan tarinassa niin sanotusti. Käydään, mä en nyt jaksa käydä pressikonferenssissa, jos semmonen on tarjolla. Nyt ei jaksa. Meksikolta tullut, koska tää peli on selvä. Mä luotan siihen, että tää peli on selvä. Mbappé pääsee nyt kehiin. Noin Laporte pääsee kehiin, koska se on vähän kiukkusella tuulella. Antaa Jadon Sanchonkin nyt siellä olla, koska Messi on vähän väsynyt. Fernand Mendy pääsee tosta noin. Alexander Arnold pääsee tohon. Pitäisikö meidän lepuutella Valverde ja päästää De Bruyne? Olisiko tällaisella squadilla meidän tähän? Pitäis... Joo. No. Ei nyt... Nyt muokkaukset meni. Muokkaukset meni. Täysin turhaan muokkasi. Noin. Tossa on se squadi, millä lähetään. Toivotaan, että nyt se tallensi noin muokkaukset. Me mennään nyt joitakin pelejä vielä tässä matsissa.
tai tässä jaksossa. Ja sitten se olisi ehkä tämän päivän osalta aika lopettaa. 5-1 voitettiin, kattokaa nyt, hei. Kai Havertz tehnyt maali, Rolle tehnyt 2 maalia ja Martial tullut vaihdosta kentälle ja tehnyt 2 maalia. Huh, mä sanon. Se on ainoa, se on paras, mitä mä voin tässä sanoa. Ronaldo kiittelee peliajasta, mä oon ylpeä hänestä. On kyllä ollut aikamoista. Sieltä tulee seuraava matsi, onko se Eibar vastassa. Alfonso Davies pyytää peliaikaa, että on ollut hyvä. Mä harkitsen. Kyllä mä sen varmaan päästän nyt sit kentälle, kun se oikein vielä. Nyt ei jaksa mennä pressikonferenssiin. Ja Martial pääsee nyt avaukseen, vaikka onkin vähän nyrpeä. Ter Stegen pääsee tonne. Pistän nyt Neymar tonne. Miksi Messi on kukaan väsynyt, vaikka mä en olisi peluttanut sitä vähän aikaa? No mä päästän Messin silti sinne. Ehkä se ikä alkaa näkymään tässä. De Jongia leputetaan nyt. Se on ollut niin paljon kentällä, että nyt se ansaitsee leputuksensa. Matthias De Ligt pääsee kentälle ja Alfonso Davies pääsee nyt sitten kentälle, kun sitä oikein vartavasten halusi. Niin miksei? Nuorelle pojalle annetaan kyllä peliaikaa, jos hän sitä haluaa. Jotta hän voi kehittyä. Tää on niinku selvä juttu. Meksikon näitä tarjouksia. Ei voi koko aika. Simuloidaan matsi. Mennään vielä muutamia pelejä, niin kuin sanottu. Ja sitten 1-0. Alfonso Davies. Loist. Onneksi mä pistin sen kentälle. Totta. La Liga näyttää täältä. Oho. Meillä on 27 peliä, 77 pistettä. Toisena on Atletico Madrid, 27 peliä, 67 pistettä. Et me ollaan oikeasti karkaamassa voittoon jo aika selvästi. Kehittyykö joku pelaaja? Mbappe nousee kohta, tai nousee 93 ratingiksi. Meidän squadi alkaa olemaan aivan käsittämättömän OP. Aivan hullu. Sanat ei riitä kuvailemaan tota. Oho. Sieltä tulee seuraava matsi, se on Villarrealia vastaan. Ronaldo on ollut hyvässä formissa, joten haluaisi pelata. Mä harkitsen sitä. Hetkona. Joo. Ja täältä tulee just toi maajoukkuetauko, ei siinä mitään. Ja UEFA Champions League tosta jatkopaikasta tuli 9,5 miljoonaa. Puntia. Pistää nyt sit Rolle, kun se sitä oikein vartavasti halusi. Pitäisikö taas Jadon Sancho pistää, niin toi saa Messi taas levätä. De Ligt vaihtoon, Upamecano pääsee nyt kentälle. Alfonso Daviesiäkin mä nyt leputan ja päästän taas Hakimin tonne Alexander Arnoldin tilalle. Noin on squadin muokkaukset tallennettu ja käydään tästä meidän matsiin. Se on 28. matsi tältä La Liga-kaudelta, että pikkuhiljaa lähestytään kohti loppua. 3-0 voitto, Jadon Sancho 2 maalia, Ronaldo 1 maali. On tää niinku... Stopataan simulaatio. Ronaldolta tullut viestiä, että hän on... Tai olisi loistava performanssi, sehän teki maalin. Vai tekikö? Käydään pelaajan kehityksestä... Täh. Hetkonen. Onks mulla... Okei. Niin joku kaikki on tyyliin maajoukkuetauolla. Olisiko täällä ketään? Ansu Fatihan meillä jo on. Hakimi periaatteessa voisi pistää tohon. Pistään sillekin. Totta kai toi vaikee. Täältä näin. Onko meillä keskikenttä pelaajia? Rikui Puik. Sitähän mä en oo vähän aikaa edes... Hetkonen, mä en muista, koska mä olisin viimeksi Rikui Puikkia peluuttanut. Miten tässä näin onkin? Upamecano pistään kanssiin. Tosta. Vaikee. Ja... Onks täällä ketään? Onks täällä? Pistää vaikka Lucas Hernandez. Sekin on aika lähellä nousta. Kohti. 8-7. Simuloidaan. Mitä tapahtuu? Rikui Puik nousee pikkuhiljaa kohti 7-8. Se on hyvä juttu. Rikui Puikkikin on semmonen, että sekin... Tai itse asiassa, jos mä oon kuunnellut nyt Virkkusen selostusta, niin sehän sanoo sen sillä lailla Richie Puch. Mä en tiedä, pitääkö se sitten lausua niin, ehkä mun pitäisi. Realia vastaan La Liga-matsi kotona käydään ehdottomasti pressikonferenssissa. Jos mä tämän voitan, niin tää La Liga-voitto näyttää aika selvältä.
Mitkä on Real Madridin mahdollisuudet saada mut kiinni? Me olemme parempi tiimi, that's it. En tiedä, ollaanko oikeassa jalkapallossa, mutta tässä karierissa tällä hetkellä. Onko Real Madrid luottavainen? Keskitytään nyt vähemmän siihen vastustajaan. Näinhän se on. Että oma peli on tärkeintä. Mitkä on sun odotukset tähän matsiin? Mä oon ainoastaan kiinnostunut siitä voittamisesta. Sitten skuori kuntoon ja sitten matsi. Sovitaan, että toi on meidän toistaiseksi viimeinen matsi tältä päivältä. Tehdään näin. Mbappe saa jatkaa. Mä päästän nyt Ansu Fatiin Real Madridia vastaan. Valverde pääsee myös tuohon Havertzin tilalle. Ansu Fati saa nyt näyttää. Messi pääsee, koska Messi on tottunut kurittamaan Real Madridia oikeassa elämässä. Se pääsee sitä kurittamaan myöskin nyt. Alexander Arnold pääsee myöskin kehiin tuohon. Ja näin. Siellä on aikamoinen skuori. Toi Ansu Fati on ehkä se yllätys tästä meidän skuorista nyt. Mutta mä haluan, että se saa kokemusta. Sitä se todellakin tarvii. Ja mikä oiskaan parempi sauma, kun päästä pelaamaan itse El Clasicossa. No niin, 3-0 voitettiin. De Bruyne, Valverde. No Fati loukkaantui. No voi voi. Ei ollut siis toi kuulosti jotenkin, en mä tiedä, ärsyttävältä. Neymar teki myöskin maalin. No taas tää. Pitää käydä katsomassa. Ansu Fati on about 5 viikkoa poissa. No kyllä meillä pelaajia riittää. Stopataan nyt simulaatio ja käydään tuolla. No, ei mehitä. Hei, tää on meidän viimeinen matsi. Tää on meidän viimeinen matsi tältä päivältä. Sieltä tullut Norsunluu rannikolta jonkinnäköistä tarjousta, mihin mä en nyt kyllä nyt valitettavasti suostu. Pistään toi tuohon. Alfonso Davies pistään tänne. Ferland Mendy pois. Neymar tohon. Martial kärkeen tosta, myöskin Jadon Sancho pääsee kärkeen, De Ligt Laporten tilalle, ja siinä on meidän skuadi tähän päivän viimeiseen otteluun. Tämä on viimeinen asia, mitä tässä koko videossa tulee tapahtumaan, joten katsokaa, nauttikaa, kuunnelkaa, tehkää mitä vaan, koska tästä tulee voitto, eikä tulekin. 3-1 voitto, Alfonso Davies maali ja Mbappe tullut vaihdosta ja tehnyt 2 maalia. Ja siihen on niin kuin sanottu hyvä sauma lopettaa tämä matsi. Mä en vielä kerro, että mikä joukkue meillä tulee Mestarien liigassa vastaan, mutta mä näen sen tästä. Mä jätän sen jännitykseen ensi jaksoa varten. Mä toivon, että tykkäsitte. Jos tykkäsitte, muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida. Me nähdään taas ensi jakson parissa. Huomenna tulee joku muu video, mutta nyt se olisi mun puolestaan. Moi!